Me ollaan saatu 30 tarjouspyyntöä päivässä ja niistä 1/4 on konvertoituneet kaupaksi. Ai kova. Se on ollut kyllä hurja. Me ollaan nyt tehty yhteistyötä 2026 vuoden alusta. Minkälaiset odotukset sulla oli tähän yhteistyöhön? Meillä kerkesi olla 2 toimijaa ennen tätä yhteistyötä, jossa oikeastaan oli se, että osa-alueista toimi, mutta sitten joku osa-alue vähän vuoti, mikä sitten tavallaan teki sen, että käytännössä tulokset jäi hyvin lähelle nollaa. Me asetettiin tavoitteeksi, oliko se, sanoitte mulle aika rohkeasti, että 100 tarjouspyyntöä kuukaudessa. Mä pidin tätä ihan mahdottomana ja ajattelin itse omassa päässä, että jos nyt äijät mulle 30 saa, niin, mutta loppujen lopuksi siinä sitten kävi sillä tavalla, että olisikohan mennyt 4 päivää, niin tää 100 oli täynnä ja nyt on sitten vähän erilaiset tavoitteet, eli erittäin tyytyväisesti ja yllättyneet. Tämä somemarkkinointia on tietenkin iät ja ajat monet tehneet ja sitä tekee monet yritykset, mutta mun mielestä vailla minkäänlaista tarkoitusta. Te olette ollut ensimmäinen porukka, jonka kanssa siinä on selkeät tavoitteet ja reitit niihin pääsemiseen. Ja ehkä tässä yhteistyössä se merkittävä ero oli se, että tietenkin semmoinen tietty yrittäjähenkisyys, tai ennen kaikkea kyllä se, että jokainen kohta sitä mainontaa on mietitty ja huomioitu. Eli ei vaikka niin pelkästään, että meillä on hyvä video, mutta sitten on kohdennukset päin persettä ja ei ole minkäänlaista järkevää loppupäätä, mihin se asiakas ohjautuu. Tai sitten voi olla joku muu, että tässä on kaikki kohdat huomioitu ja sen takia mä uskon, että se on ollut se merkittävä ero muihin toimijoihin, että ollaan kokonaisvaltaisesti sen pelin päällä, eikä vaan yhden osa-alueen ammattilaisia. Paljon tällä hetkellä on ollut sellainen keskiverto, mitä tulee päivässä ja paljon sieltä on tullut sitten kauppaa takaisin. Me ollaan suurin piirtein saatu 30 tarjouspyyntöä päivässä ja suurin piirtein niistä 1/4 on konvertoituneet kaupaksi. Ollaan tehty jo ihan merkittävä määrä liikevaihtoa, vaikka vielä pystytään varmasti tästäkin toimintaa jatkojalostaa.